Joo, kolmat kolikoiksi 18 jaksoja. Joo, kerkäs sieltä video aloittaa ja näin ja lähi katsoa, että on sinne Antti Rana ostanut tää kokoelmaa, mutta ei yhtään kappaletta on marketissa ja mä en nyt jaksa jäädä odottamaan sitä ja mulla muistaakseni on Antti Rana kokoelmissa, niin tää jakso nyt mennään sillä tavalla, että vaikka sääntö oli, että ostetaan yksi pelaaja, joka se setti vähintään, niin jakso nyt vetää sillä tavalla, että mä nyt otan tuolta omista kokoelmista tuon pelaajan ja käytetyt kolikot ei sitten lisäänny tässä jaksossa, että tehdään nyt tämmönen pieni poikkeus. Mutta muuten tehdään sille, että jos on mahdollista, niin ostetaan marketista, mutta ei Antti Rantoja ollut. No vielä kannattaa tarkistaa, että onko tää. Ei oo. Ei ollut nyt yhtä kappaletta tuolla kaupassa, niin. Nyt sitten lisätään omista kokoelmista. Mutta joo, käyn tehdä tämä tästä ja saadaan kaksi superpaketti premiumia, joten käy avaamassa ja polpison ette. Muistan, kun tästä oli toi 91 overall-kortti silloin joskus. Se oli joku joululahjakortti. Vai oliko se 91? Mä en muista enää. Mut joku joulukortti, silloin oli joku yli 90 overalli. Sen pisti joukko ja semmonen kova naama siellä vaan rouhia. Sitten muistaakseni, oliks Patrick Laine? Taisi muuten olla. Mulla kans siinä samassa joukkossa oli samanlainen joulukortti. Mikä sieltä sai? Joo, katsotaan, nää ei oo kyllä kovin hyviä paketteja, nää superpaketti premiumit, että katsotaan millä tuhlaa nää tänään. Oho, kultakeräilykortti, tää on arvokas. Me taettiin tehdä kuulkas 5-60 tonnia tolla. Huhhuh. Se on heittämällä arvokkaan kortti. Aika hyvin. Aika hyvin tästä paketista. Oi, Brock Besser, silläkin saattaa ehkä olla arvoa. Kun se myy tuolla marketissa, koska se on siinä fantasy-settiin menee. En tiedä, onko sillä enää, mutta en sillä aikaisemmin ollut. No sen näkee sit, kun editoin tän video. Schultz. Eka paketti aika hyvin. Brock Besseri, normikortti ja sitten tuo kultakeräily, jos sillä Besserillä on enää arvoa, mutta ja ei mitään se ihmeempää. Joo, päätetään tää jakso tähän ja aika hyvä. Ensimmäistä kertaa tätä saa jopa aika arvokkaitakin kortteja. Jäätiin aika runsaasti profiitin puolelle ja huomenna taas jatketaan. Toivottavasti saadaan ostettua mielellään ne pelaajat sinne, niin ei tarvi sitten meikään kokoelmista poimia niitä, mutta jees. Huomenna jatketaan. Se on täällä tärää, morjenna.